Eipä kasva vilja, ei. Mitäs sä kylviit noihin peltoloihin viime keväänä? Miten niin minä? Onko minun ymmärrettävä siihen tapahan, jotta peltoloihin ei oo mitään kylvetty? No mehän sovittiin, jotta sinä kylvät parittomina vuosina ja minä parillisena, ettei tarvitse joka vuosi töihin nousta. No, olisithan sä voinut muistuttaa, että se oli mun vuoro kylvää. No ei sitä nyt viitti joka vuosi rupatella. Mitäs aiot ruveta tekemään, et ensi vuosi eletään? Mä oon jo 6 vuotta opiskellut kirjeenopistossa. Mikä sinusta tuloopi? Salainen agentti. Sä olit tässä välillä 6 vuotta pois. Niin. Missä sä oikein olit? Vankilassa. No minkä takia? No kylläpä sitä nyt ollahan juttu tuulella. No syyttömänä. Ettekö 6 vuotta vankilassa ja syyttömänä? Niin. Miksi et sä sanonut, että sä oot syytön? Kyllä mä aattelinkin, että kohta mä sanon. Mut sit mä sanoin. Ja olisitpa nähnyt niitten ilmehet. Oliko hyväkin ilmehet? Oli. Kyllä sen takia kannatti 6 vuotta vankilassa ollakin. Oli ne ilmehet kuule semmooset. Tää sä niin kun lueksit. Meitän suvun sukututkimusta. Ei oo totta. Voikoos tää nyt ollenkaan olla totta? Totta se on! Totta se on! Niin mikä? Tiedätkö mitä? Myöhän onkin oltu koko ajan väärässä. Niin missä? Voi sentää, kuulehan sie jot mitä mi jos jul haasta. Usot sie ollenkaan semmoista juttua, että myöhän ei ollakaan pohjalaisämäläisiä. Jotta mitä? Voi, jotta mi on nyt iloinen. Myöhän ollaakin Karjala poikia. Katohan sie tuosta. Me ollaakin synnytty Karjalassa vaan 1-vuotiaana muutettu tänne Hämeeseen. Voi tokkisa, myöhän ollakin kuule semmosia hauskoi veikkoja. Niin, tokkisa ollaakin. Aiot vie tykkää olla tällainen iloinen veikko. Sama täällä, vai et Karjalan poikki?